Hyvää iltapäivää minunkin puolesta. Olen Leena Hyrylä, toimin todellakin Kaakkois-Suomen ELY-keskuksen asiantuntijatehtävissä ja minun leipäni tulee sieltä. Ja tavoitteena on, että Kaakkois-Suomi on hyvä paikka asua, yrittää viettää vapaa-aikaa ja meillä on myös erilaisia leipomo- ja ruokapalveluita saatavilla siellä. Mä käsittelin tässä raportissa nimenomaan leipomoteollisuuden rakennetta tämän tilastokeskuksen 107 raportin tai leipomoalan näkökulmasta. Käyn läpi sitä markkinoiden kehittymistä, taloudellista tilannetta ja näitä näkymiä, mitä ollaan näyttää. SWOT-analyysin valossa näitä asioita, mitä nousi. Eli meillä on erittäin monipuolinen ja monimuotoinen leipomoteollisuus. Siellä on pitkiä perinteitä leipomoita, teollisuusleipomoita, paikallisia leipomoita, konditorioita, hyvin monenlaista yrityskantaa. Meillä on todellakin perheyrittäjyysvaltainen, mutta samaan aikaan meillä on tämmöisiä kansainvälistyneitä suuryrityksiä, jotka etabloituneet myös ulkomaille. Meillä on erittäin rikas leipäkulttuuri Suomessa, itäinen, läntinen, pohjoinen, eteläinen kohtaa. Ja toivottavasti me pystymme ylläpitämään tämän meidän rikkaan leipäkulttuurin. Markkinat on kuitenkin suhteellisen vakaat. Leipä kuuluu suomalaiseen ruokapöytään ja leivällä on keskeinen asema suomalaisessa ruokakulttuurissa. Meillä on ammattitaitoista henkilöstöä, osaavaa työvoimaa ja meillä on erittäin hyvät kouluttautumismahdollisuudet. Ja leipomoalalla minusta nämä vuosittaiset kilpailut on yksi hyvä esimerkki siitä, että alan arvostetaan ja siellä on hyviä kunniasuosituksia tulee aina. Alalla on paljon osaamista, ihan kaura on erittäin merkittävä suomalaista ruokaosaamista ja siinä on paljon minusta vientimahdollisuuksia. Ruis, täysjyvä tuotteet, hapankorut on vallottaneet maailmaa jo monta vuotta, erikoisruokavaliot, ravitsemus, pakasteleivonta myös yhtenä uutena mahdollisuutta tai kasvavana mahdollisuutena, gluteenittömän tuotteiden tekeminen. Mutta meillä on myös hyvä tutkimusosaamista ja esimerkiksi nyt on härkäpapu yksi sellainen ihan mielenkiintoinen, mitä voidaan sitten ehkä hyödyntää leipomosektorilla kanssa, varsinkin gluteenittömän tuotteiden valmistuksessa. Eli heitä haetaan innovaatioita tutkimuksesta. Ja esimerkiksi tämän vuoden tämä alkupuuro oli yksi hyvä osoitus siitä, että innovaatio voi syntyä sieltä ihan raaka-aineen kauttakin. Meillä on erittäin korkeatasoista tuotantoa, tehokasta toimintaa, meillä omavalvonta toimii, ruokaturvallisuus ymmärretään, toimitaan vastuullisesti. Ja yhä entistä enemmän me käytetään myös erilaisia toiminnan laatujärjestelmiä lisäksi kertomasta omasta toiminnasta. Meillä on erittäin kattavat tuotevalikoimat, on puhuttu jopa 20 000 leipomotuotteista, voi olla paljon enemmänkin. Meillä on paljon uutuustuotteita, meillä on sesonkituotteita. Nyt näyttää siltä, että sesonkituotteet tulee kauppoihin pikkasen aiemmin kuin ennen. Että hyödynnetään sitä tulevaa sesonkia aiemmin. Toimintoja jatkuvasti kehitetään ja tuotteita parannetaan. Ja esimerkiksi kun nyt tuli tämä uusi suositus jodin käytöstä, niin sitäkin on lähdetty hyödyntämään suomalaisessa leipomoteollisuudessa. Logistiikka Suomessa toimii, vaikka meillä on pitkien etäisyyksien maa. Ja tietysti hyvä tuotanto perustuu siihen kotimaisten raaka-aineen ja hyvään veteen. Ja meillä on hyvänmakuiset tuotteet. Ruoassa aina kysymys aina maustakin. Nämä heikkoudet ei välttämättä ole ihan aina niin kuin toimialan omia heikkouksia, vaan nämä tämmöisiä niin kuin tilanteisia. Ja meillä on paljon pieniä yrityksiä, joka tarkoittaa myös silloin sitä, että niiden kehittämisresurssit ovat tietysti rajaisemmat verrattuna suuriin yrityksiin. Meillä on varmastikin tällä hetkellä ylikapasiteettia näissä perustuotteissa, mutta tokihan tämä kilpailutilanne vaihtelee paikkakunnittain aika paljonkin, että on erilaisia sarjoja täällä valtakunnassa. Ja meillä on totta kai, kun on paljon yrityksiä, niin valmistusmäärätkin helposti jäävät pieniksi näistä tuoreet tuotteista, koska leipähän halutaan tuoreena. Ja näin ollen ei se mittakaava ei tule välttämättä pystytä hyödyntämään. Sitten tämä markkinointiosaamista, ainakin kansainvälistä markkinointiosaamista tarvittaisi lisää, mutta nyt myös ihan Suomessakin tarvittaisi miettiä, miten toimitaan, miten puhutellaan kuluttajia ja kuluttajalähtöisesti saadaan sitä näkymää. Ja nyt ainakin näyttää siltä, että on haettu uusia konsteja monikanavaisuudesta, perustettu omia myymälöitä, missä leipää myydään. Kotimarkkinat on pienet, meitä on se 5,4 miljoonaa ja nyt se vähän yli 30 000 pakolaista, eikä leipähän ei kuitenkaan määrässä enempää voida syödä. Tällä hetkellä kuitenkaan. Ja kansainvälistymisestä on kuitenkin aika harvat yritykset ovat meidän leipomoalalla, nämä pienemmät yritykset ovat kansainvälistyneet, ja toki siellä on ihan hienoja menestystarinoita monellakin yrityksellä. Työvoimakustannukset koetaan niin kuin suurimpana kehittämisen esteenä. Ja toki täällähän on niitä hämärä tunteja tulee tällä leipomosektorilla, että aloitetaan yöllä ja leipominen. Sääntely. Koetaan olla vähän säätelyn puristuksessa. Sääntely oli elintarkeyrityksissä muilla vahvempi kuin leipomoteollisuudessa.
Sitten näitä uhkia. Meillähän on nyt tämä tilanne todellakin voimakkaasti muuttunut tämän myymäläleivonnan kautta, ja myöskin nämä suuret leipomoyritykset ovat perustaneet omia jauholeipomoita ja myymäläleipomoita. Ja tuotetuonti on kasvanut noin 5% 20% tuon ruokaleivän puolella. Eli kilpailutilanne on kiristynyt vielä tämän supistuneen ostajavoiman kanssa. Ja luontaisen kasvun puute, eli just tämä tilanne, että meillä syödään tietty määrä vaan sitä leipää, ja ettei sinänsä ei voida lisätä sitä määränsä enemmän. Kaupalla on erittäin vahva neuvotteluasema, ja kauppa on kyllä Suomessa aika keskittynyttä. Ja kauppa on tuonut paljon omia tuotteita ja kilpailuttaa näitä yrityksiä keskenään. Ja kaupan omat merkit ovat vahvistuneet. Meillä on noin 4,5% on sanottu kaupan omien merkkien tilanne olisi tällä hetkellä leipomotuotteissa. Myymäläleipoma on tulleet jäädäkseen ja vaikuttavat erityisesti tähän niin bussitetun leivän myyntiin. Joku on puhunut paistopisteinä paahtopisteinä, mutta ei ne välttämättä sitä aina ole. Kuluttajakäyttäytyminen tuo muutoksia, välipalaistuminen on yksi selkeästi voimakkaasti muuttunut ilmiö. Syödään erilaisia leipomoeineksiä tai muita tuotteita. Korvaavia tuotteita on tullut runsaasti, erilaisia pähkinöitä, smuuteja ynnä muita. Ja näitä on ehkä vähentänyt jopa perinteisten eväsleipien syömistä. Kustannukset helposti lähtevät nousemaan, ja se on tietysti, kun alalla on muutenkin kannattavuus, ei ole kauhean korkealla, niin aina riskitekijä. Ja tietenkin olisi mukava saataisiin näitä uusiutumista menemään omistajasukupuolenvaihdokset järkevästi.